Moikka! Tässä videossa mä esittelen mun joululahjat. Ensinnäkin kiitos kaikille, ketkä antoi mulle joululahjoja. Hyvää joulua kaikille. Mä oon laittanut nämä tällaisiin vähän kategorioihin, että esimerkiksi vaikka herkut tai sitten kun kauneustuotteet. Voidaan aloittaa vaikka herkuista, koska niitä tuli paljon. Osan, joita sain vähän etukäteen, niin oon jo syönyt. Mä nyt näytän, mitä mun tässä on vielä jäljellä. Tuli tosiaan aika monta erilaista karkkipussia. Tässä on jotkut vähän avattuja. Sitten vähän suklaalevyjä. Passarin erilaisia patukoita. Vadelmamynttoneita. On ihan mulle tärkeitä. Sitten tämmönen iso pussi dumleja. Urjalan makeistukusta tällaisia persikkakarkkeja. Lindor sekoituspussi, missä on eri noita makuja. Sitten vielä pari lasia suklaata. Siinä oli nyt herkut, mitä mulla oli vielä jäljellä. Voidaan mennä vaikka vaatteisiin. Tällaiset ihanat donitsisukat. Vähän niinku strösseleitä ja tällaisia kuvioita. Nämä on vaan niin söpöt. Mä tykkään kaikista värikkäistä sukista. Mulla on nytkin tällaiset joulusukat. Perinteiseen tapaan sain joululahjaksi pyjaman. Ruudulliset vaaleanpunaiset housut. Vaaleanpunainen paita. Missä on tällaisia kissoja. Tuo on tosi pehmeä. Tällainen Billie Eilish-paita. Ja täällä takana on tuon Hit Me Hard and Soft albumin noi kaikki biisien nimet. Tämmönen oversized teepaita. Sitten oli vielä tämmönen Guessin half zip paita. Tämmönen, mä en tiedä onks tää niin violetti vai tummasininen enemmän. On vielä toi logo ja tässä lukee Guess. Ja myös täällä takana tää on vähän tällainen kropattu. Tää oli ihan sikakiva. Siinä oli nyt vaatteet. Otetaan nyt vaikka 2 pehmolelua. Tällainen mini Squishmallows. Tää on tämmönen zebra. Tuli sellaisesta pienestä mysteeriboksista. Tämmönen, tää on tosi söpö. Tämmönen, tää on varmaan joku orava tai joku ihan sikakiva, tosi pehmeä tämmönen vaaleanpunainen orava. Tein kodin sisustuskodin juttu. Tässä on tämmönen vaaleanpunainen päiväpeitto, mikä on tällaista vähän ehkä, en mä tiedä, onko sitä tällaista vähän vohvelikangasta. Ikään iso vaaleanpunainen päiväpeitto. Niin, joo, tää on mun mielestä tosi söpövärinen. Ja sitten oli vielä toinen tämmönen, en tiedä, kodin juttu. Tässä oli siis 2 tällaista Marimekon mukia, mitä mä olin toivonut. Lokkikuosia. 2 vähän tällaista erilaista. Tällainen ihan perus lokkikuosia. Tällaista ruskeata, vaaleanpunaista ja valkoista. Ja sitten oli vielä tällainen lokkipergola, missä on vielä sitten tohon niin kuin pystysuuntaan tällaisia vaaleanpunaista ja liilaa kuviota. Niin nää on tosi kivan väriset mun mielestä. Ja siis mulla ei ennen sitä ollut mitään Marimekon astioita, niin oli nyt kiva saada ensimmäiset. Joo, siinä oli vähän niin kuin toi kodin kategoria. Otetaan tähän väliin vaikka tällaiset vähän, mä tiedän, vähän randomit. Tällainen joulukortti. Mulla oli tämmöisessä rasiassa täällä pari normaalin lahjakorttia ja sitten vähän rahaa. Tämmönen tosi söpö pupukina. Tää on siis tällainen kumitettava kuulakärkynä kautta tussi. Tää oli vielä tämmönen taskulamppu avaimen perä. Tästä saa niinku lampun sitten, että näkee jotain. Sitten otetaan vaikka kategoria kauneustuotteet. Ja aloitetaan vaikka tämmöistä isommasta. Eli mä sain tällaisen kihartimen. Se on halunnut pitkään. Koska siis mulla ei ole kiharinta ja mä en ole kauhean pro tekeen tuolla suostusoudulla mitään kiharia, niin tällä sitten luulen, että on vähän helpompi. On sikanätin välineenkin. Voin tästä näyttää tällainen. Tää oli ihan superkiva. 2 tällaista 4 Reasons hiustuotetta, eli conditioner ja shampoo. Mä oon siis halunnut testaa tätä merkkiä jo pitkään, niin nyt sain nää. Mennään toiseen merkkiin, missä tykkään tosi paljon.
eli Smoothieskin. Sain ton Smoothien Glow Kitin, missä oli siis tää Jelly Cream ja sitten tää serumi. Tätä serumia mä oon kerran testannut aikaisemmin ja tää on tosi hyvä. Mutta tätä mä en ole testannut aikaisemmin, nyt päästään testaan sitten. Mä sain vielä tän Watermelon Lip Maskin. Ja mä voin sanoa, mä oon tätä käyttänyt jo ja tää on tosi hyvä ja kosteuttava. Tuoksuu ihanalle vesimelonille. Sitten oli pari V7 tuotetta. Tällainen huulikuorinta ja sitten Overnight Lip Mask. Molemmat mustikan tuoksussa. Sitten oli tämmönen setti, missä tuli 2 tällaista peel off maskia, Overnight Lip Mask, levityssuti. Tällainen söpö kissakäsirasva, niin ihana vartalovoide, jossa siis on vesimelonituoksu ja tää on niin kuin yhdistelmä seerumea ja kosteusvoidetta. Niin tässä on niin kuin, tuolta tulee, mä voin näyttää. Sieltä tulee vähän niin kuin 2 samaan aikaan. En ole päässyt vielä testaamaan, mutta oletan, että tää on tosi hyvä ja kosteuttava, varsinkin talvella tällainen. Oli vielä kasa erilaisia kasvonaamioita. Ja siinä oli tosiaan kaikki mun joululahjat, mitä mä sain, lukuun ottamatta niitä, mitä mä oon jo syönyt. Moikka!